siis Nisari Owen ja mä oon Reaktorilla ohjelmistoarkkitehtina. Harrastan sukellusta ja joogaa ja käyn koiran kanssa lenkillä. Ja mä oon ollut ohjelmistoarkkitehtin tekemässä Ylelle backend-koodia Cloyrella ja oon auttanut myyntiä tekemään myyntislaideja, ollut myymässä ihan asiakkaille ja tehnyt käyttöliittymäsuunnittelua meidän käyttöliittymäsuunnittelijoiden kanssa. Ollaan suunnittelemassa hotellille varausjärjestelmää ja siihen päälle automaattista hinnoittelua. Siinä on pitänyt selvittää kaikki rajapinnat, mitkä menee mihinkin, tehdä proof of concept-koodia ja jutella tosi tiivisti meidän käyttöliittymäsuunnittelua ja konseptoinnin data scientistien kanssa, että mitä siitä tulee. Haasteet about kaikissa koodaushommissa on loppujen lopuksi mielestäni sosiaalisia, että osaa jutella oikeiden ihmisten kanssa oikeat jutut. Mua inspiroi tosi paljon mun edellisen tiimin kollega Juha, jota mä näin ihan käytännössä katsoen, mitä kaikkein vaikeimmat hommat ratkottiin sillä, että juteltiin ihmisten kanssa ja tehtiin yhdessä. Mun mielestä se balansoituu aika hyvin, että töitä kyllä riittää aina niin paljon kuin niitä haluaa tehdä, mutta sitten ei ole mitään semmoista hirveät painetta ja mietitään heti alusta asti niin, että miten tästä tehdään niin kestävällä pohjalla. Et ei vedetä hirveitä spurtteja ja sitten ollaan toimettoman 2 viikkoa, vaan tehdään tasaisesti hommia. Ja se näkyy oikeastaan meidän kaikessa tekemisessä. Aluksi oli vähän hämmentävää silleen, kun ei ollut pomoa, joka sanoi, että tee sitä, tee tätä, vaan sitten puhutaan aina, että tiimiä ja pitää panostaa tiimityöskentelyyn ja muuta, niin se on käytännössä katsomassa sitä, että se on tiimi ja se alkaa ohjeistaa ja saa tiimin kanssa neuvottaa, että mitä kannattaa tehdä ja miten tehdään juttuja ja missä välissä mikäkin on oikein. Ja sitten tulee tosi hyvä kaveriporukka. Et edellisessä tiimissä, missä mä olin Ylellä, niin me vieläkin tavataan melkein joka viikko. Käydään bissellä tai salilla tai jotain muita harrastuksia. Reaktorilla on tosi huumorintajuisia, avoimia ihmisiä. Niillä on aina nälkä vähän oppia uutta ja haastaa nykyistä.